Tervetuloa kuuntelemaan URDIS eli urheiluseurojen digitaidot ja resilienssikyvykkyyn hankkeesta. Ja tässä ollaan vuoden verran oltu matkalla Digitikkiin Etelä-Karjalan liikunnan ja urheilu ry:n kanssa. Ja minun nimeni on Antti Tykkyläinen, olen Lab-ammattikorkeakoululla hankkeen projektisuunnittelijana. Ja minun seurana on kollegat projektipäällikkö Johanna Irjala ja hankkeen asiantuntija San Kangas. Ja Johanna, kertoisitko meille hieman tästä hankkeesta? Joo, kiitoksia Antti. Hanke tosiaan käynnistyi 1.1.2022 ja hanke päättyy elokuun viimeisenä päivänä 2023. Ja hanke on yhteistyössä Lab-ammattikorkeakoulun ja Etelä-Karjalan liikunta- ja urheilu ry:n eli EKLUn kanssa toteutettu. Ja hanke on rahoitettu Euroopan sosiaalirahaston kautta, Euroopan unionin sosiaalirahaston kautta COVID-19 pandemian johdosta toteuttamia toimia. Ja hanke on toteutettu Etelä-Karjalan alueella. Kohderyhmänä on ollut urheiluseurat ja seuratoimijat hallinnossa, kehittämistehtävissä ja ohjaus- sekä valmennustoiminnassa mukana olevia seuratoimijoita. Ja hankkeen tavoitteena on tosiaan ollut seuratoimijoiden digiosaamisen lisääminen ja niin, että hankkeeseen osallistuvat seurat niin ottaisivat käyttöön uusia toimintatapoja digitaalisuutta hyödyntäen. Ja tavoitteena olisi, että verkossa toimimisesta ja näiden digitaalisten palveluiden hyödyntämisestä niin tulee vähitellen osa toimijoiden arkea ja seuratoimintaa. Ja kiitos Johanna. Ja käydään tässä vähän hankkeen toimenpiteitä läpi keskustelun omaisesti. Tässä on mukana myös tosiaan Sanna Kangas täältä hankkeen asiantuntijatiimistä. Ja ihan aikana kysyisinkin, että miten näihin hankkeen toimenpiteisiin on oikein päädytty? No, hankkeen toimenpiteet on rakennettu tosiaan tosi käyttäjälähtöisesti. Ja tuossa hankkeen alussa näitä Etelä-Karjalan urheiluseurojen tarpeita kartoitettiin tämmöisellä laajalla kyselyllä, joka kohdistettiin niin sinne valmennusohjauspuolelle kuin sitten näiden seurahallinnon seuratoimijoiden puolelle. Ja siinä kyselyssä kartoitettiin sitä digitaalisuuden hyödyntämistä, eli miten sitä hyödynnetään seuroissa tällä hetkellä, ja kehittämiskohteita, eli mitä koetaan, että siellä seuroissa pitäisi kehittää, ja sitten myöskin sitä, että millaista digitaalista tukimateriaalia kaivattaisiin sinne valmennuksen käyttöön, eli ihan aihealueita. Ja se kysely sai tosi laajan vastauskunnan, eli yli 50 seurasta tuli vastauksia, yhteensä yli 100 kappaletta, ja ehkä semmoisia keskeisiä nostoja, millä sitten näitä toimenpiteitä lähdettiin suunnittelemaan, niin oli selkeästi ne kehittämistarpeet oli siellä jäsenhankinnan ja jäsensuhteiden ylläpitämisen puolella, niin markkinointiviestinnässä kuin brändiosaamisessa. Ja valmennuspuolella semmoisia, mitkä nousi selkeästi kiinnostuksen kohteiksi, liittyi sitten psyykkiseen valmennukseen, kuormitukseen, palautumiseen ja sitten ihan sinne ominaisuusharjoitteluun. Ja näiden vastausten pohjalta sitten on rakennettu hankkeessa erilaisia kokonaisuuksia ja toimenpiteitä nimenomaan nyt niin kuin kohderyhmän toiveiden mukaisesti. Joo, hienoa. Toi kuulostaa siltä, että on osunut toimenpiteet kyllä aivan nappiin sitten, kun on noin laajasti oikeasti kuunneltu sitten sitä kohderyhmää ja vastataan sinne, että mikä tarve oikeasti on, niin sitä sitten annetaan. Mutta tuossa olikin tuosta kyselystä jo hieman puhetta, mutta miten muuten tätä kohderyhmää on tavoitettu? Joo, tässä oli kyllä tärkeänä tosiaan tämän kohderyhmän tavoittamisessa, eli näiden seurojen ja seuratoimijoiden, niin tuo EKLUn kanssa tehty yhteistyö tässä hankkeessa, koska EKLUlla on yli 100 jäsenseuraa Etelä-Karjalan alueella. Ja EKLU toimii muutoinkin niin
niin kuin jäsenseurojensa kanssa yhteistyössä seuratoiminnan niin kuin toteuttamisen ja kehittämisen tukena. Ja tässä on nyt sitten hyödynnetty niitä EGLUn olemassa olevia verkostoja, kun EGLU toimii aluejärjestönä siellä omalla alueellaan, niin heillä on olemassa sitten erilaisia kontaktointitapoja jo näille jäsenseuroille. Ja tässä hankkeessa on hyödynnetty nyt sitten näitä seurafoorumeja, esimerkiksi tapahtumia, missä on tiedotettu aina hankkeen tulevista toimista ja koulutuksista. Myös nettisivuja, EGLUn nettisivuilla on aina ollut ajantasaisesti sitten, mitä uutta hankkeessa on tulossa. Myös perinteiset sähköpostit, seurakirjeet ja somekanavat on ollut sitten niitä, millä on sitten kohderyhmää, seuratoimijoita tavoitettu. Ja somekanavista on ollut käytössä siellä Instagram, Facebook ja sitten EGLUn YouTube-kanava. Ja alkuvaiheessa tähän hankkeeseen oli lupautunut mukaan 15 urheiluseuraa kehittämään digitaitojaan, mutta käytännössä siellä on ollut huimasti paljon enemmän sitten eri seuroista toimijoita matkan varrella, enemmänkin kuin 15 urheiluseurasta. Että sana on kiirinyt muihinkin kuin näihin hankkeen kohderyhmäseuroihin, niin mukavaa ollut huomata, että kiinnostusta on hankkeen toimia ja koulutuksia kohtaan. Kyllä. Tosi hienoa, että on saatu aktivoitua niitä valmiiksi olevassa olevia verkostoja, kun on kuitenkin tämmöinen vahva alueellinen toimija tässä hankkeen yhteistyössä. Kuunnellaan sitten vielä vähän tuota kohderyhmää. Nyt kun tässä on ollut paljon osallistujia eri hankkeista, ensinnäkin ne 15 seuraa, ketkä lupautui alkuvaiheessa mukaan, mutta myös muita, ketkä on hypännyt matkalta mukaan, niin miten on kuultu tuota kohderyhmää? Onko siellä tullut mitään palautetta tai muuta tässä hankkeen toimenpiteiden aikana? No joo, se kohderyhmän kuuntelu ei tietenkin jäänyt pelkästään siihen alkukyselyyn, vaan hankkeen toimenpiteistä toimista on kerätty säännönmukaisesti palautetta eri toimenpiteiden yhteydessä, niin kirjallisesti kyselyiden ja lomakkeiden muodossa, kuin sitten tietysti myös ihan suullista palautetta näiden kohtaamisten yhteydessä. Ja siitä valmennukseen ohjaukseen suunnattu tämmöinen digitaalinen materiaali, niin palaute tässä vaiheessa on ollut, että se materiaali on ollut tosi käytännönläheistä ja informatiivista, ja se on sisältänyt semmoista niin kuin olennaista tietoa, mutta toisaalta myös on tuonut uutta tietoa jo semmoisille, ketkä on aikaisemmin valmentanut ja kellä on enemmän kokemusta. Ja tämä valmennusmateriaali sai myös sitten helppokäyttöisyydestä mainintaa, eli nimenomaan kun on suunnattu tämmöiseen, että sitä pystyy mobiilisti käyttämään, niin se on helppo älypuhelimella ottaa käyttöön missä vaan. Ja sitten oikeastaan tämmöisistä koulutuksista, mitkä suunnattiin nyt sitten enemmän sinne seuratoimijoille muuhun kuin valmennustoimintaan, erilaisia verkkokoulutuksia, digikoulutuksia liittyen esimerkiksi nyt kotisivujen rakentamiseen tai taloushallintoon, tietosuojaan. Ja sitten tämmöinen verkkokoulutuskokonaisuus, mikä sitten oli seurakehittämiseen tämmöisellä palvelumuotoiluajattelulla, niin nämä oli verkossa järjestettyjä koulutuksia, lyhyempiä ja pidempiä, ja niistä selkeästi nousi se verkkomuotoinen koulutus niin kuin omaksi arvokseen, eli se, että ne verkkotallenteet mahdollistaa sen paremman käytettävyyden ja saavutettavuuden, ja se, että kun on materiaali verkossa saatavilla, sä pystyt sen katsomaan, sitä opiskelemaan itselle sopivana aikana, niin se myös näin hankkeen näkökulmasta kerää niitä katsontakertoja ja tavoittaa enemmän ihmisiä kuin vaan sitten, että joku koulutus järjestettäisiin yhtenä tiettynä ajankohtana. Ja muutenkin sitten nämä seuraosallistujat näissä koulutuksissa koki, että se on helpompaa ja mahdollistaa sen oman osallistumisen paremmin, kun ne opiskelu tapahtuu itsenäisesti verkossa ja myöskin ne tapaamiset on siellä verkossa. Ja sisällöllisesti nämä koulutukset koettiin, että ne oli siis ammatillisia ja ajankohtaisia, hyviä. Ja
että niistä sai apua siihen seuran kehittämiseen ja se ymmärrys lisääntyi esimerkiksi nyt eri palvelumuotoilun keinosta. Opittiin ymmärtämään, miten voidaan hyödyntää esimerkiksi sen ymmärrystä tai markkinointiviestintää, brändiä, brändin kehittämistä siinä osana sitä omaa seuratoimintaa. Ja sitten yhden asian, minkä nostasin vielä nyt sieltä palautteista, niin oli selkeästi sitten se, että vaikka järjestetään verkossa, että halutaan kouluttautua ikään kuin aikaan ja paikkaan sitoutumatta, mutta erittäin tärkeäksi kuitenkin nostetaan sitä vertaiskohtaamista ja niiden vertaiskokemusten kuulumista. Eli siellä haluttiin kuulla sitä, että miten esimerkiksi hyödynnetään digityökaluja eri seuroissa, tai se, että miten ratkotaan erilaisia haasteita siihen seurakehittämiseen liittyen. Eli se verkossa kohtaaminen koettiin tosi tärkeäksi ja sillä, että ne kohtaamiset kuitenkin tarjoaa paikkoja siihen keskusteluun ja asioiden kokemusten jakamiseen, koska siellä kuitenkin, vaikka ollaan täysin eri lajien parissa työskennellään tai tehdään sitä seuratoimintaa, niin ne asiat ja haasteet siellä seuratoiminnassa on kuitenkin monesti aika samoja. Niin nämä kohtaamiset siellä verkossa kuitenkin sit luo paikkoja myös siihen yhteiskehittämiseen ja yhteistyöhön. Eli se, että me huomattiin, että vaikka nyt digitaalisuutta edistetään ja sitä verkossa toimimista, niin se kohtaaminen on tärkeää ja onnistuu myös hyvin verkonkin välityksellä. Joo, tosi hienolta kuulostaa, että on varmastikin ollut sitten mieleisiä tuloksia hankkeelta, kun on noin paljon kuunneltu myös sitä kohderyhmää. Ja hanke on ollut kyllä nimelleen uskollinen myös, kun on näin onnistuneesti käytetty sitten digitaalisia työkaluja tässä myös hankkeen aikana. Sitten kysyisin vielä, että millä tavalla nämä hankkeen tulokset on hyödynnettävissä? Jääkö ne johonkin elämään esimerkiksi Eklulle tai muuten? Joo, kiitos Antti. Kyllä ne jää, eli tässä hankkeen yhtenä osanahan oli myös sitten etsiä ja löytää niin kuin tämmöisiä verkko-oppimisalustoja. Et niitä ei ole aikaisemmin niin kuin ollut esimerkiksi Eklulla käytössä tai myöskään sitten niin kuin valtakunnan tasolla esimerkiksi aluejärjestöllä. Ja tämmöisiä vastaavia digihankkeita, niin kuin tämä meidän hanke urheiluseuroille, niin on toteutettu myös tähän samaan aikaan muualla maassa. Ja aluejärjestöt esimerkiksi aktivoitukin sitten yhteistyössä etsimään soveltuvaa verkkoalustaa. Eli tämmöinen yhteinen alusta on nyt sitten olemassa niin kuin aluejärjestöille. Ja sinne siirtyy nyt siis myös tässä hankkeessa tuotettuja koulutusmateriaaleja. Eli ne jää sinne oikeasti sitten kohderyhmän käyttöön myös niin kuin hankkeen jälkeen. Ja edelleen sitten kehitettäväksi sinne. Ja Eklulla oli myös toinen verkkoalusta, mihin tehtiin tässä äskenkin mainittu valmentajien ja ohjaajien niin kuin tukimateriaali, tämä urheiluvalmennuksen ABC, niin se valittiin sinne Eklun käyttöön siitä näkökulmasta, että se on myös mobiilisti helposti käytettävissä ja se jää sinne käyttöön Eklun alaisuuteen ja kehitystyöhön, mutta nyt on hankkeessa siitä tehty sitten tämmöinen ensimmäinen versio, jota on päästy jo sitten pilotoimaan ja käyttämään, mutta Eklu sitä sitten hyödyntää ja kehittää edelleen käyttäjätarpeiden mukaisesti. Että tosi mukavaa, että on ollut tämmöinen yhteistyökumppani, jonka kautta nämä jää niin kuin elämään sitten nämä hankkeissa tuotetut materiaalit ja kehittyy edelleen, eli menee aidosti niin kuin sinne käyttöön. Ja hanke on ollutkin mun mielestä sitä kautta ja siitä näkökulmasta niin tosi tärkeä osa niin kuin urheiluseurojen digiloikkaa ja urheiluseurojen digiosaamisen kehittämiseksi ja matkalla sinne digitikkiin. Juuri näin. Kiitos Johanna ja Sanna keskustelusta. Meillä oli tosiaan Tyykkylässä Antti projektisuunnittelijana ja mukana oli projektipäällikkö Joona Irilä ja hankeasiantuntija Sanna Kangas. Ja ehdottomasti kannattaa käydä kuuntelemassa näitä hankkeessa tuotettuja podcasteja
ja ne löytyy sekä Lab Finlandin YouTubesta että sitten Etelä-Karjalan liikunta- ja urheilun kotisivuilta. Eli ehdottomasti kannattaa klikata tuonne Eklun kotisivuille ja laittaa hakukenttään vaan urheiluseurojen digitaidetta, niin sillä löytyy meidän hankkeen sivu. Ja sieltä löytyy kaikki podcastit ja blogit, mitä ollaan tässä hankkeen aikana toteutettu. Ja kiitos kuuntelusta.